Hei! Olen Anne Rasku ja valittujen paljon arvonta-asian päällikkö. Meillä on tänään täällä todella jännä päivä, sillä odotan tässä juuri meidän päävoittajaa ja sekä meidän unelmavoiton voittajaa meidän voiton juhliin. Meillähän on järjestetty arvontoja jo 40 vuoden ajan ja voittajiakin on lähes 200 000. Ja niiden yhteisvoittojen arvokin lähentelee jo 10 miljoonaa. Jotenka jos sinä haluat olla meidän seuraava voittaja, niin kannattaa osallistua arvontaan, sillä vain vastaamalla voi voittaa. No niin, että superfinaalin voittaja, jos Eira tulisi tänne, niin luovutetaan sekki. Ja sekin loppusumma on kokonaista 110 800, eli tässä on superfinaalin päävoitto 100 000, rahabonus 8 500 ja vielä kellobonus 2 300. Ole hyvä ja kiitoksia. Onneksi olkoon. Kiitoksia. Kiitos oikein paljon. Ja haluan myös onnitella ja haluan ojentaa tämän kellobonuksen Kiitos. tässä kauniissa Kiitos. asiassa. Kiitos. Ja sitten myös tietysti kukkaset. Olepa hyvä. Kiitos. Voidaanko me vielä halata? Voidaan. No niin! Oikein paljon onnea. Kiitos sulle. Saanko minäkin? Todella. Onnea. Kiitos. Ja Eino voitti unelmavoiton 10 000 euroa. Ole hyvä. Onneksi olkoon. Niin, ja sitten vielä kukat myös ja onnitteluhalaukset sitten minulta. Oikein Juu. paljon onnea. Kiitoksia. No niin. Minä sanoin just tänä aamuna yhdelle rouvalle, joka istahti siihen, että kuule, että minun vanhuudenpäivät on turvattu. Sen teki valitut palat. Niin. No niin.